like a Hellcat. Täällä taas itse asiassa tänään meillä Kiian kanssa jälleen. Ja me oltiin nyt itse asiassa molemmat syyslomalla reissussa. Kiia, sä olit? Mä olin Barcelonassa. Ja mä olin... Amsterdamissa. Otin sieltä vähän tuliaisia karkkeja ja tehdään tämmönen karkkien maisteluvideo. Yeah. Aloitamme. Täällä on tämmönen niinku sisäkät kyllä. Elikkä tän näköisiä on nämä pastillit. Tämmönen pieni valkosuklaa, maitosuklaa nappi on siellä sisällä. Nice. Nyt näyttää hyvältä. Tää suklaa haisee. Haistapa. Ei kauhean mietittävä. Aitetaan sieltä halpis pääsiäis. Vähän. Joo. Siis semmonen rölli. Ei tää kyllä ihan Fatser siniselle verran vertoin, mutta... Mut siis niinku kolan maku siihen. Tämmönen niinku perus. Vähän eri värinen kuin ne Suomen. Mä haluan ihan kokonaisen. Ne ei oo niin kirpeä kuin Suomessa. Vähän liian laimea vai? Vähän laimea. Vähän saisi potkua olla. Amsterdamissa tämmönen pussukka, missä on sisällä näitä... Strudelwaffels. Eli tämmönen vohveli. Vohveli siis, missä on sisällä karamellia. Ja let's see. Aika ohut. Hän on pehmeä. Mä olet, se on ollut kova. Niin mäkin. Niin keksi. Kiva puhua tällä ruokasuussa. Mut. Joo. Ei huono. Tossa. Siis, koska mä en oo niinku mustien karkkien. Sä oot. Hard, zacht, von binnen. Eli ihan selkeästi jotain. jotain salmiakkiin viittaavaa. Mä en ikin syö näitä. Kaikista karkkipusseista mä jätän aina ne mustat pois. Tää on hyvin. Hyvin, nyt sen kuoren sisällä on jotain. No, ei. Mä tykkään. Oikeesti. Mutta siis... Mä en tykkää hollantilaisesti, koska... Niillä on niinku oma hylly, koska nää on niinku kaupasta ostettu. Niin Niillä on niinku oma hylly semmosille mustille karkeille. Mm. Onks tää niinku salmiakki? On. Joo. Eiks niin? Näytä. Tämmösiä. Tällaisia. Tää on mansikka. Pinkki. Jotain. Mansikka pötkylöitä. Pötkylöitä. Vähän tämmönen limanen pinta. Näyttää vähän tämmöseltä paku pötköltä. Noita on kaikissa karkkipusseissa. Niin on. Nää on vaan vähän tämmösiä limasen olosia. Hyvii. Mitä siellä Barcelona on? Tuoksu ihan huppapuppa purkalta. Mä maistoin kuule jo. Ui, miten makee. Vähän keinotekoiset makuneet. Aika vähän tämmönen sokeroitu. Onko se koskaan metrilakuin maistanut? No siitä mä meinasinkin. Metrilaku. Vähän samantyyppinen, mutta tää on nyt makee kyllä. Siinä meni. Verkkade. On tämän suklaanimi. Musta tuntuu, että tää on niinku joku Hollannin oma suklaamerkki. Eli Hasselpähkinä suklaa. Tämmösiä pieniä neliöitä. Sieltä näkyy toi pähkinä. Toi on paljon pähkinää ainakin. Mä en saa suklaata tuolta. Mä en oikein saa tuota suklaan makua. Aika paljon pähkinää. Ootsä syönyt rittereitä? Rittersuklaata. Mun mielestä se on saksalainen. Joo. Vähän semmonen. Joo. Kyllä. Kyllä. Tästä lähtee Happy by Nature. Flower power. Perhosia ja kukkasia tuo sisällä on aika tämmösiä pehmeitä. Ei oo gluteiiniä. Tää on joku biologisesti varmaan valmis. Siis biokarkkeja. Zoete, siis kato nyt. Siis hollannin kieli on jotain niin kamalaa. Zoete vinegums. Zoete. Met naturlige kleuren. Hei,
avec couleur naturelle. Tässä on niinku luonnolliset värit. Hei, jiha. Onpas epämääräinen. Onpas vähän. Tää maksoi just joku 2 euroa. Täällä on joku 10 karkkia. Huhu. Se on hyvä, jos rahastus ei... biokarkki maksaa. Melkein. Aha. Mä löysitin sen sulle. Mä vaan täällä näin. Mä otan tommosen perhosen. Haluatko sä perhosen vai sydämen? Mä haluan punaisen. Punaisen perhosen. Oi. Miten pehmeä se on. Kokeile. Nice! No ei kyllä maistu sitten miltään. Kauheita. Rupeepa imeskelee. Se on ihan kauhean ällön tuntunut. Niinku matoja söis. Okei. Okay. Never again. Ei. Happy by nature. Niin. Nälkää ostako. Maltesers. Kargeja. Tähän näköinen on tää suklaapallura ja siellä on niinku sisällä, onko tuota jotain riisi tommosta? Mä en ole ihan varma. Ai, hyviä. Miks tää on näin suolainen? Hyvin, tää on jotain juustolta. Juusto. Maistuu. Hyi. Haista. Haista. Tähän tämmönen pikku oksennuksen kääntynyt. Mä en nyt oikein... Mä maistan tätä uudestaan. Mä annan tälle toisen chanssin. En tykkää. Tykkäsitkö? Kyllä mun mielestä ihan jees. Un Carmelo muy original. Täällä on siis tällaisia niinku... Paperikarkkeja. Paperikarkkeja. Punaiset pallurakarkit, ne on tämmöisessä paperissa. Ja sit tuli vähän niinku näyttää, että siinä on tämmönen sokerikuorrute. Tässä on tämmönen kuorrute. Onks tää kova vai? Mun yläkäteen. On tää kirsikka. On! Nyt tuli kirsikan maku. Joo, voi kauheeta. Mä vihaan kirsikkaa. Pikota et mäki. Mä voin sietää kirsikkaa. Siis tuoreena. Syötkö tuoreena? No, joo, tuoreen käy. Doctor... Mikä se on? Pepper. Joo. Hyvä. Mä luotin näin. Joo. Karkkeihin. Cereza. Eikö se on niinku cherry? Oh. Yli. Joo. Ei. Mä en halua tätä loppuosaa sulle. Siinä on meidän karkkimaistelu video. Ja tykätkää videosta, tilatkaa mun kanava. Seuratkaa meitä molempia meidän sosiaalisissa medioissa. Ja ensi videoon. Moi moi!